Kuvailkaapa tämä auton ja ajoneuvon muoto ja huomatkaa mitenkä helvetin hyvät kokispullon muodot on tässä kuule. Ja pistäkää nyt hengittämättä sitten siinä ja pullot piiloon, kato niin hyvin menee. Eli 135 on nyt tässä tilanne ja hyvin meni vielä ali tästä, ei mitään 66 näkyy olemaan ajoneuvo tossa ja sitten tätä jatkuu lisää. No niin, hyvin menee. Katsotaan nyt, keula näyttää vähän korkealle, mutta no niin, puotahan Josiosta alaspäin. Hyvin meni ali. Sitten seuraava sieltä. Helvetin helposti meni ali, ei mitään hätää Aveli. Eli 130 seuraava korkeus sieltä ja sitten lähdetään taas tällä mopari ihmelapsella akkuvikaasella sieltä niin pikkuhiljaa saapumaan tähän suuntaan. Sieltä sitten vaan 65 jos tulee niin tänne päin. Ei kun 66 ei. No niin, kahtakapaka Amerikan kauneutta. Parhaita autoja mitä ikinä tehty. Näitä ei saa kuin rahalla. Köyhät voi katella kato katteellisena, että tämmösillä ne pojat vaan ajelee sen. Mistäs päin muuten tämä ajoneuvo oli? Kuuruveden rock'n'roll. Hyvin menee. Helposti menee ali. Ei mitään hätää. No niin, ja sinne läskiä ukkoja kyytiin nyt, että saadaan seuraava auto myös menemään tosta ali. No niin, pari läskiä siihen etupenkille vielä ja kyllä, nyt ruppee näyttämään, kato saadaan keulaa vähän alaspäin. Ja helposti menee 130 on nyt tässä korkeus vastaan. No niin, ja sieltä hieno auto tulee, että jälleen, jaha, sillä on kauniita naisiakin kyydissä näköjään. Vilkutelkaa tänne kuuluttajalle. Helposti menee, ei mitään hätää oo. Eli 130 porukkaa. Mistähän päin maailmaa tämäkin auto on? Oisko Iisalamesta? No niin, minä vähän arvelinkin, ei täällä muualla tämmösiä on. Mutta aika hyvän näköinen auto on. No niin, siitä hyvin menee. Käit alas sieltä konepellillä, kato. Anna vaan mennä, hyvin menee. Ihan tiukat ottaa. Vielä meni ali. Enemmän läskiä pihalle. Ja no niin, ja nyt tulee tämä mooppari, mikä on pari kertaa jäänyt väliin, kun niillä on vähän lämpöongelmia, niin katsotaan saako nämä läskit tästä pikkuhiljaa taipumaan. Eli 125 on korkeus. Katsotaanpa nyt mitenkä käy tälle moparin reuhakkeelle tässä, että
Lisää läskejä vaan kyytiin, nyt on pitää Jooset saada pohjaan. Kaikki paino-ongelmaiset välittömästi konepellille. Mukavasti rohisee jo tuo hiekka tossa vähän kun pellessä. Hyvin menee, ei mitään hätää oo. Hyvin menee, käit alas. Anna mennä vaan. Just sä menit. No niin. Vielä vähän pitemmälle pikkusen, jos pyörätät siitä, niin... Eikä se paska siihen hajonnut. Eli 125 oli äsken, nyt lähdetään 123 seuraava korkeus. Työntekepä siinä voimamiehiä on niin paljon ukkoja mukana, että kaikki työtämään nyt tämän sahaa siitä pois, niin päästään seuraava kierros vetämään. 10 senttiä oli viime kerralla. 123 on seuraava korkeus tässä, niin keskisormi alas, pistäpä siitä, kato etupäin, siinä, niin just nyt menee hyvin. Vielä menee, justissa menee. No niin, hyvin menee siinä. No niin, kaikki läskit moparin kyytiin nyt. Siitä ja hyvin menee, ei mitään hätää on vielä. Justissa rimaa hipoen menee vielä ali. No niin, pikkusen vielä eteenpäin. Äläkä sammuteta vaan. No niin, ja sieltä tulee Rambler voimaa ja siihen kaikki... Korpus on parasta. No niin, sinne vaan kyytiin vielä mahtuu. Ei meillä mitään hätää, siitä vaan eteenpäin. Ei putket raavi vielä maata. No niin, sieltä lähtee, ottaa kiinni. Ei mene enää. No niin, siitäpä menee Valiant. Katsotaan miten käy. 118 on korkeus. Loimaa luiskatukka, pistipä ohta vähän alaspäin, niin kato. Se otti kiinni. Kaikkea sitä kalja eteen tehdään, kato. Huomatkaa, Ferrari on värit. Kimi Räikkönen lahjoitti tämän vehkeen. No niin, siitä ei kuvaa suuta kohti. No niin. No niin, ja Heatseekers toiselle puolelle sitten ja... Ei. Vielä pitäisi yksi ukko sinne. Ja Heatseekersillekin muutama ukko lisää vielä sinne.